Morjesta. Viikonloppupurjehukset jatkuu. Mennään Kaunissaareen. Se on Sipoota ilmeisesti. Siellä on vierasvennesatama. 13,3 mailia on tästä matkaa. Niin lähdetään käymään siellä. Tänne ei tuule hirviästi. Meillä taas on vieraita täällä venneessä. 2 kappaletta. Tänne sinänsä ei ole vieraita, kun se kuuluu omaan porukkaan, mutta kumminkin eivät ole tälle kesää päässeet kyytiin, niin lähtevät nyt meidän mukaan käymään Kaunissaaressa. Siitähän on sitä Kaunissaaresta aina puhuttu, mutta ikinä ei ole käyty, niin mennään nyt käymään siellä. Katsotaan, että saadaanko purjeita veettua ollenkaan. Vettäkin saattaa sattua. Venettä, kato, kun mä oon kiilottanut tätä niin paljon, niin kauhia ressi, että joku kengätelässä tulee vähän koskea johonkin nuihin, niin aina, että älä. Että menneekö tämä niin ressin puolelle tämä, että liikaa kato kiilottelee veneettä. Voi olla. No en mä nyt ihan tosissaan kummiskaan, mutta tai nyt ei haluaisi sotkiakaan tätä kovin paljon. No niin, sieltä tulee. Minit tulee. Meidän perheen minit. No niin. Meni yli. Nyt meni yli. Ei voi laittaa varmaan yhden. Joo, jähytinvettäkin tulee hyvin. Ja check. Kaikki kunnossa. Sähkö poisa ja muuta kuin menoksi. Joo, täältä leputtajia pois sitten. Ja tippuuko tässä, jos minä itse otan tästä, niin vene menee mihin sattuu. Ja näin. Ihan vaan huvikseen. Joo, sehän reitti lähtee tästä niin tuon Emäsalon sillan alta ja menee sitten tuonne Kaunissaareen. Eli tuossa on Emäsalua, niin täältä mennään Kilpilahteen, tehasosakin täällä. Näin. Sieltä mennään, jatketaan matkaa tonne. Varmaan sais jo kääntyä. Matkaa ja se Kaunissaari on noin lähellä tossa noin. Tämmönen. Tästä me ollaan monet kerrat menty aina tosta noin ohi. Ei nyt keretty meikata lähtiessä, niin meikataan sitten matkalla. Kyllä täältä löytyy kaikki kihartimet ja kähertimet niin, ja nämä peilikki. Joo. Siinä on merivartioasema. Porvoon. En ole vissiin koskaan tainnut edes mainita, että tässähän on merivartioasema tossa noin. Ja Emäsalon silta on siinä ja 17 metriä alituskorkeus. Tuommoinen ihmeelliseen maailmaan vissiin tehdään somepäivityksiä täällä. Joo. Päivä on niin päästy niin pitkälle, että ollaan jo siinä vaiheessa, että pystytään semmosia tekemään. Siinä kattakaapa, niin se on kyllä lepposta menua. Oikeastikin. Joo, kyllähän se kiiltelee täällä kansikin, kun se on pesty. Mutta ainoa mikä tässä tuolla on niitä on niitä pääskyjä. Niin niitä on heti pääskyn sontaa täällä. Jonkun verran venneitä liikenteeseen. Viron rannikolla niin siellä ukkostaa. Mutta ton ei pitäisi tulla tänne, se pallaa takaisin puolesta välistä. Tuo ukkonen. On varattuja paikkoja. Ei mikään varattu vissiin. No, mennäänkö ihan tohon? Me pitää kiertää tuossa keskeltä. On toi kyllä ahtaan näköinen. No niin, Kaunissaareen päästiin. Meillä oli ei tiedä yhtään mikä tämä on tää kiinnitys täällä tai minkälainen. Niin hirviän lyhyt tämä aisa tässä. Ja hyvin tämä onnistui, ei siinä mitään. Ei se karkaa. Mä en tiedä mitähän se on nyt tekemässä. Mitä sä Olli ajattelit tämän kanssa? Varmaan vaihtaa jonkun, pidä kiinni siitä. Vaihtaa jonkun köyden varmaan siihen.
Niin, että se sieltä pääsi, mutta tuolta täältä. Hah, tuolta. Näin päästiin. Tuostahan me tultiin tosiaan. Ja tässä on sitten niin laituri. Menee tällään näin niin pitkästi. Laituria ja veneitä on vaikka kuinka paljon. Molemmin puoli on ollut näitä veneitä. Siihen tuli aika hieno vene tuohon minun mielestä. Tuommoinen iso moottorivene. Onko se paatti vai mikä se on? Täällä taas tapahtuu jotakin ihmeellistä. Siellä on tuolla reunalla, toisellakin rannalla on niinku paikka. Täällä on 80 paikkaa kun ne oli. Ja isoja veneitä on niinku tälläkin puolella. Niinku laituria ja rannan välissä. Täällä on, löytyy vissiin vessat ja joku kitska ja mitä kaikkia. Suihkukin muuten tuolla. Oli tällä suihku, kun ne kysyi, että onko suihkua. Täällä on tämmöisiä makkaranpaistopaikkojakin näemme. Niitä oli useampi. Että varmaan niin rauhassa saa vesipisteitä. En tiedä tuleeko puhasta vettä. Huussit on siellä. Kompostoreita. Joo. Sitten täällä menee tämmönen aika hyvä polku. En oo Kaunissaaressa koskaan käynyt, niin nythän tää tulee sitten ihan kateltua. Oli jotenkin niin hienon näköinen tuo meri, niin pakko oli lähteä tänne punkkien sekkaan. Ei auttanut. Tää yrittää kierrellä punkkeja. Siinäkin on ruusupuska, sehän pistelee. Punkki. Hetkinen, tuolla näkyy joku majakka. Onko tuo muuten se... Mikä majakka se tuo oli? En muista nyt. Taisi joku mulle vinkatakin, että tuollakin on kuule hieno paikka käydä. Onkohan se Pirttisaari mahtala tuossa? Sinnekin mulla on nyt reitti tehtynä valmiiksi, jos kerkiäisi tälle syksyä käydä Pirttisaaressa. Tuolla tuo majakka, niin se vissi on aika hieno paikka tuo. Täällä on kyllä paljon paikkoja, missä käy tässä lähialueella. Yllättävän kirkasta on täällä vesi. Niinkö kirkasta, pohja näkyy ihan selvästi. Toki ei tuossa ole puoli metriä vettä, mutta siltikin ei ole mitään levää. Punkkipuistokin. Ei punkkipuisto, kun koirapuisto. Näemme. Joo. Täällä on nämä kioski ihan kuule. Ravintola ja kahvia saa ja mitä lie kaikki. Oikein tämmönen pihapiiri. Kysyttiin noista vesipisteistä, niin kuulemma ihan juomavettä on. Juomakelpoista vettä. Joo, täällä ei oikein tiedä, onko nämä niinku jotakin yksityisiä juttuja vai mitä nämä on. Mutta paljon erilaisia juttuja. Täällä on vierasvenesatama, ravintola, telttailualue, grillikatos. Tällainen täällä menee aina tuonne noin. Infotaulu tuolla. Sitten lähteekö tästä joku yhteisalus sitten? Täälläkin pystyy syödä retkieväitä. Ei tiedä. Siinä on kerrankin kyltti, mikä miellyttää silmää. Vain henkilökunnalle tuommoiseen pusikkoon voi mennä. No joo. Vain henkilökunnalle. Joo, Kaunissaari vaikuttaa ihan mukavalta paikalta sillain, että täällä on tämmöinen polku, mikä voi kiertää. Eli se kiertää tämän koko saaren, noin 3 kilometriä pitkä. Välillä pystyy juomaan vettä. Täällä on rillikatoksia vähän väliä. Jos ottaa eväät mukaan, niin pystyy rillailemaan. Veneellä pääsee, yhteisaluksella pääsee eri paikoista. En ole kyllä tutkinut, että mistä, mutta pääsee. Vielä näkyy ensimmäinen teltta. Tuo teltta näyttää siltä, että se on ollut siinä pitempään. Liikkuu koko kesä. Joo, täältä löytyy uimarantakin. Poika sanoi, että kuulemma suomalainen perusuimaranta. Taahan tuossa kuitenkin hiekkaakin jonkun verran. Penkki ja suihkut löytyy.
Mikäs siinä? Vuosaaren satama tosiaan näkyy tuolla. Ja sitten se uusi silta näkyy vähän äsken tuolla noissakin, mutta ei se nyt tästä näy. Eli niin lähellä ollaan Helsinkiä kumminkin. Joo, me vähän eksyttiin vissiin. Vähän se, tai ei sillä varmaan niin eksytty. Mutta mä luulen, että me ei ihan virallisella polulla nyt olla. Mutta kyllä tässä on mukava käveleskellä, kun ei vettä sajaa ja aurinko paistaa ja kohtuu lämminkin vielä näin elokuun lopussa. Siinä oli sorsapaukku, haulikon panous. Eli voiko täällä myös metsästääkin? Mä epäilen. Mihin sitten? Pitää varmaan kartasta ruveta katsoa, oliko tästä vielä pitkästi. Yhtäkkiä sitten löytyy joku tommonen penkki täällä. Tynnyri tuolla. Käyn katsomaan tuo tynnyri. Joku polku löydettiin. Katsotaan, jos tämä nyt menisi siihen viralliselle luontopolulle. En tiedä, miten me lähdettiin haahuilleen. Kyllä ne perässä tulee vielä. Hetkinen. Vähän joutuu niin, että Enten. Näk. Löytyi tie. Punkkitarkastus. Kukahan tämänkin taideteoksen tänne tehee? Onko tuo fasaani vai mikä? Se on strutsi. Vai trutsi? Joku on tehnyt kyllä hienon taideteoksen. Kyllä. No niin, se on seuraava päivä. Aamu. Kello on kohta 10. Muutama vene on lähtenyt tässä, mutta täällä on tosi paljon kyllä tätä veneitä ollut, kun ajattelin, että elokuun loppupuoli rupeaa olemaan. Mutta me lähdetään tästä nyt takaisin kotisatamaan. Ja viikonloppureissu on niiltä osin sitten taputeltu. Mutta tosi mukava oloinen paikka. Käymisen arvoinen paikka on kyllä tämä tällä niin lähellä. Että tiedä, vaikka joskus tullaan oikeasti uudestaankin tänne jonkun porukan kanssa. Ja voisi periaatteessa vaikka vaimon kanssa kahdestaankin tulla tänne. Yksi pieni miinus, niin sähköä ei oo. Niin, nyt kun mulla tuo akku on sillä, että mä joudun aina moottorilla tämän käyntiin, nytkin kahvit keitettiin, niin tuota naapurivene varmaan herätettiin. Mutta tällähän tää on tosi ahas lähteä, mutta silloin kun on kunnon potkurit, miten ne kääntyy, niin kyllähän ne pääsee lähteä. Mutta jos on isoja veneitä, niin se on niin kuin tossakin, jos olisi nyt oikein iso vene, niin meilläkään ei tossa ole edes veneen matkaa tonne, mistä lähtien. On kuule möriät äänet. Kaunissaari jää. Tämä oli kyllä hyvä paikka. Ja kuulemma äitikin on jäänyt matkasta, mutta kyllä minun mielestä se on. Älkää viekö mun paikkaa. Leputteet kerätään pois ja köyvet laitetaan kunnolla. Ja tie vaikka päästään purjehtimaan. Näytti, että vähän saattaa tuullakin tänne. Joo, tässä on tämmönen tosi ahas kohta. Niin se näyttää, että 2,3 metriä on vettä. Ja mä oon tässä ajoin kun tultiin, niin ihan keskeltä käytännössä. Vieläkin on 2,4 metriä. Ranta on tuossa ihan niin 3-4 metrin päässä. Hankala arvioida, sitten joutuu tällään kiertämään näin. Vieläkin on vettä 2,3. Ja kyllä tänne pääsee niinkö purjevenneellä. Onhan tuolla isoja purjevenneitä olikin. Tyyneltä kyllä näyttää tää meri, että saa nähdä päästäänkö me purjehtiin. Vielä on aamutoimet meillä menneillään täällä, mutta 5,7 moottorilla kuljetaan. Tuulee 2,0
suoraan eestä päin melkein 20 asteesta. Meillä ei ole aikaa nyt täällä lillua tällä kertaa, vaikka ollaan ajateltu, että nämä olisi mukavia lilluakin nämä. Mutta nyt ei ole, kun meillä on meno tänään iltapäivällä. Tai ei ole menoa, vaan onko meille tuloa, meille tulee. Mitenpä se pitää sanoa. Yksi moottorivene ajaa kylkeen suoraan. Sääkö se on nopeampi, pitääkö se sen väistää, kumpi meistä väistää. Miten se meni näissä väistämissäännöt? Onko se, että oikealta tulevia pitää väistää? Kerkeekö tuo mennä meidän eestä? Varmaan kerkiää, ehkä justiinsa. Kiihdytetäänkö vauhtia? Siinä tulee purjevene purjella vastaan. Tuo on oikea homma. Sillä on tuo suunta kumminkin vähän parempi. Mukavan näköistä menemistä. Täällä on aika paljon venneitä, niin purjevenneitäkin liikenteessä. Katsotaan tippuuko kippari merre. Voiko tonne mennä? Onko tonni märkä? Me otetaan kiinni tuossa aaltoja. On kyllä nättiä tämä. Tää ei ole paha niin tosiaan meidän satamasta, eikö 13 mailia. Tuohon, niin tän vihtiin niin lähtää vaikka ihan sillä ajatuksellakin tai ajat vaikka moottorilla tuohon. Mennään sinne vieressä. Näin, sitä taas käytiin reissu. Ihan kiva reissu oli kyllä. Ei ole valittamista. Oltiin vähän nopeampiakin kuin mitä olisi ollut tarkoitus tai tarve periaatteessa, mutta ei se haittaa, kun meillä on tänään on vielä juttuja, mitä pitää kerätä tehdä. Niin. Vielä silta ylös. Niin. Menikö tämä nyt oikealta puolelle? Miten tämä nyt meni? Tenkö mä tämän nyt jotenkin väärin? Pääsee itse pois täältä. Mutta tuossa on vielä yksi asia pitää tehdä. Tämä kannattaa aina muistaa laittaa tämä. Miten se nyt... Miten tämä nyt menee? Ihan vaan sen takia, että kun mä oon lämmitintä nyt käyttänyt tuossa venneessä, niin ihan sen takia, että mä tiedän, että se varmasti toimii ja se toimii. Nyt on toiminut monena päivänä. Niin tämä köysi tippuu tuo pakoputken eteen ja se sulla. On räjähtänyt yksi tommonen lepuuttaja kerran. No niin, siinä vene jää taas. Kiitoksia kaikille, jotka viihti tänne asti olla meidän mukana tällä viikonloppureissulla. Me nähdään sitten taas seuraavalla videolla.